Morjesta ja tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Naama näköjään vähän, tai ei ehkä ihan vähänkään, punottaa aika huolella. Mä olin pelaamassa äsken sählyä, niin tulin suoraan sieltä sählystä. Tai kävin himassa vaihtaa nopea kamaat ja sitten äkkiä tänne tontille. Mulla on semmonen 1,5 tuntia varmaan hyvää aikaa vielä laittaa vähän villaa seinää. Ja, kello on semmonen, mitäs se kello onkaan? Se on tiistai-päivä, kello on 21.21. Niin, aletaan touhuamaan. Jäätävä vesisade tullut, niin ropisee katolla, mutta onneksi on tosiaan saatu noin pressut tohon päälle, niin ollaan sateen suojassa täällä. Ja tältä muuten näyttää tällä hetkellä täällä sisällä. Nyt on saatu, mä näytän tänään, mä laitoin ton seinän tosta kokonaan villotin tuolta, villaa saatu seinää, on saatu styroksit tohon lattialle. Alkaa näyttää aika hyvältä. Autotalliinkin sinne pikkusen pitää vielä yksi kerros styroksia laittaa, niin, mutta hyvältä näyttää. Toivotaan, että ensi viikolla pääsis tekemään lattiavalua tohon. Sitten siitä lattiavalusta semmonen noin 3 kuukautta, niin sitten olisi valmis, muutto valmis. Eli siihen marraskuun puoleen väliin tähätään, että olisi valmis, pääsis muuttaa. Ai että kyllä maistuu. Mutta tosiaan tällä videolla on tarkoitus näyttää, mä asennan noita villoja, laitellaan niitä, sitten laitellaan semmoset ristikot tähän styroksin päälle vielä, mä kuvailen siitä pätkää. Ja jotain muuta me vielä tehdään tälle videolla. Hei, jos mun sisältö miellyttää, niin tykkää tästä videosta ja laita tää kanavatilaukseen. Kiitos paljon, arvostan. Siis mulla pitäisi olla jossain tässä semmonen semmonen pienempi niinku puukko, millä mä pystyn leikkaamaan villaa hyvin, mutta mä en löydä sitä mistään. Nytten, niin vedetään ihan sahalla. Kyllä mä luulen, että tää nyt onnistuu tälläkin. Ja mitta totta kai pystytään vähän mittaamaan noita koloja, että minkä kokoista tulee mihinkin. Jahas. Voitais tää vittu. Nää yläosat, mä oon tohon saakka jo tehnyt, villottanut noita, niin katsotaan tosta. 48 senttiä leveä ja me tarvitaan tätä ohkaisempaa. Oliko se 46? Ei kun 48. 48 tosta. Se olisi hyvä tehdä sillä pienemmällä, kun sais vähän näppärämmin tähän, mutta josko se menisi tällä tosta. Ei vittu se tämmöisellä menee. Niin mä mukaan. Kyllä omasta mielestä tänne se jättiin, mutta no, testataan tällä puukolla. Katsotaan meneekö tää tälläkään sitä mihinkään. Tälleen olisi tosiaan tarkoitus niinku leikata tää, mutta ei tää tällä puukolla kannata. Tälleen pysyy toi mitta tossa. No, en tiedä. Testataan. Testataan ja katsotaan. Kyllä tällä saa niinku tästä kyllä leikattua näköjään ihan ok. Katsotaan, että oliks tää hyvän mittainen. 48 leveä se piti olla. No joo, tää on 50. Se on 50. Pari senttiä mä koitan tosta tollain leikata, niin sitä ei tarvis ihan niin ahtaa siihen. Ja sit se ei jäisi sillain niinku pullottaa siitä. Tää on kuitenkin tärkeä homma tää villottaminen. Ei sitten niin sanotusti makkarissa tuule. Sit se pitäisi niinku saada tonne. Silläkin tää on hyvä olla oikein levyinen nyt, niin se on helpompi tunkea tonne. Noniin, vähän tulee tuolta. Sehän on aika hyvä. Sitten meiksulaan tulla puukolla pikkusen noita reunoja, niin se asettuu hyvin tuohon. Pyrittäisiin, että ei jäisi niinku tyhjää tilaa tonne. Se on sitten tommonen tiivis. Noin, sehän on aika hyvä. Seuraava mitta. No tää oli 5, toi on 5 vittuun, se menee suoraan se villa. Siihen ei tarvitse mitään leikkailla tätä ollenkaan. Ujutetaan tosta sisuksiin se. Olisiko pitänyt pikkasen tosta pituudesta niin leikata, niin se ei tarvitsisi niin paljon työntää sitä. Se riittäisi, että se tulee vähän just tän yläpuolelle tohon. Tuossa on kuitenkin toi toinen villa jo laitettu. Niin, tää voi olla vähän nihkeästi mennä tonne. Ja se siitä. Oi vittu. Ammattimies läppösille. On mulla autossa siis kunnon kengät, mutta en tajunnut äsken vaihtaa niitä, kun tulin tähän, niin mä nyt vedän näillä, kun ei tää sillain kuitenkaan kauhean vaativaa kautta vaarallista ole tässä. Niin menköön tämän kerran näin. Onko jotenkin rullalla tuolla ristikon takana toi? Noniin. Jes. Kyllä se on hyvä. Siitä se pikkuhiljaa etenee. Tänään sais tän seinän kokonaan valmiiksi tosta, niin olisi hyvä. Huomenna pystyisi sitten näitä muita seiniä. Huomisen aikaan sais noin villat tosta. Ja
Niin, olisi hyvä. Johtaja tullut tontille. Hello boss. How you doing? Watching a Bunny videos. Good old bunny videos. Okei, katsotaan mitä täällä on taas tapahtunut. Joo, keskiviikkopäivä. 6.8. Katsotaan mitä on tapahtunut. Viikkonumero on 10 vai 11. Siis nyt en ole ihan varma. Pitää tarkastaa, että mikä viikko on menossa, mutta keskiviikkopäivä 6.8. Nyt on saatu villaa seinää aika hyvin. Sitten on laitettu, nyt alettu valmisteleen lattiavalua. On noin ristikot laitettu tohon päälle tulee sitten lattiavaluu. Sinne tulee myöskin lattialämmitysputket. Tonne seinään täytyy vielä villaa laittaa 1 kerros ja tohon täytyy vielä laittaa. Katsotaan, mä pari tuntia tästä tänään väserän, niin katsotaan mitä saadaan aikaa. Pakko taas sanoa, hyvällä vauhdilla etenee kyllä taloa ja innolla ootan, että pääsee muuttaa. Tosiaan ensi viikon keskiviikkona, Jönsten iso päällikkö, ensi keskiviikkona viikon päästä on lattiavalu ja siitä se 3 kuukautta niin alkaa olla aika lailla valmis. Eli kyllä se siihen marraskuun puoliväliin vaan osuu tää kämpän valmistuminen. Mutta hei, aletaan hommiin. Exactly. Yes. You. Hyvää päivää jälleen uuteen päivään hyvää päivää. Noin pitää poistaa, mutta noinkohan. Morjesta taas, täällä ollaan tontilla. On taas edennyt nimittäin aika paljon tää talon rakentaminen, niin katsotaan mitä me on saatu aikaan. Eilen tosiaan jatkettiin niitä villanlaittoja seiniin, sinne on villat on laitettu ja nyt sen jälkeen on pistetty sitten itse asiassa jo höyrysulkumuovit kans tonne kaikkiin seiniin ja sitten on nämä ristikot laitettu tänne lattialle styroksin päälle. Se on lattiavalua varten. Noi pitää tosiaan sitten, kun valetaan se lattia siihen, niin se pitää sen tavallaan semmoisena yhtenä kiekkona. Tonne takaseinään täytyy laittaa höyrysulkumuovi vielä. Höyrysulkumuovihan on sitten sitä varten, että se estää, että ei pääse kosteus tonne rakenteisiin. Ja se on aika tärkeä vaihe. Kävin shoppaille kahvin keittimen meille tänne. Kelpaa keitellä kahvet täällä. Käytiin Gigantista äsken kahtoo keittiötä. Aika kiva keittiö. Musta keittiö tulee. Sitten varmaan semmoset valkoiset semmoisella pienellä kuviolla työtasot ja välitilan levy. Niistä tuli kyllä tosi siistin näköiset ainakin niistä hahmotelmista. Ootan jo innolla, että minkälaiset niistä tulee. Jos on muuten jotain kysymyksiä, mitä vaan kyssäreitä, jos tulee mieleen, niin jättäkää tuohon kommentteihin, niin mä vastaan niihin kyllä sitten kaikkiin, jos siellä on joku asia, mikä askarruttaa tässä meikäläisen rakentamisessa. En tiedä, alkaako näkyä naamasta, että tässä on painettu pitkää päivää ja välillä vähän väsyttääkin päivisin, mutta vielä onneksi jaksaa, tuntuu sillain semipirteeltä kuitenkin tehdä. Ja sitten kun itselle tekee tätä, niin tietää, että muutaman kuukauden kun tässä pinnistää, niin kyllä se siitä sitten helpottaa, pääsee muuttamaan uuteen kivaan kämppään. Katsotaan, mä näytän muuten pikkupätkän tuosta ulkopuolelta vielä, että miltä näyttää siellä. Eli nyt ollaan tosiaan tämmöisellä mallilla. Aika kivasti on päästy ulkoakin jo laittaa ulkopaneeleita kiinni ja täältä sivuseinää sähkömies kävi vettää sähköjohtoja tohon, niin saa ulkolamput paikalle. Ja tää on itse asiassa maalattu jo tää seinä 2 kertaa. Niin, se on niinku valmis. Ikkunat toki paikalle ja lamput vielä tohon. Sitä myötä on valmis se. Täältä näyttää takapihalta tällä hetkellä. Tääkin on maalattu jo osittain puoleen väliin. Tohon saakka on vetässyt sen niinku väriin ja pitää vielä noin alalaudat tosta maalata. Tännekin on sähköjä vedetty jo. Paikat ulkolampuille ja tiedättekö, tohon on myös vedetty sähköt tämmöstä ulkoporeallasta varten. Mä ajattelin, että mä laitan sen tähän. Vähän semmoista arjen luksusta toissa, niin se on varmaan aika siisti. Täällä on sitten toinen puoli talosta, siihenkin on ulkopaneelia laitettu, noin täytyy vielä viimeistellä. Mä alan pistää tätä videopakettia tältä erää taas. Tässä oli tosiaan kontenttia nyt vähän viime viikolta ja tältä viikolta vähän tämmönen yhdistelmä video nytten, mutta hei, kiitos kun katsoit videon, nähdään taas ensi videon parissa. Morjes!